Joo, nyt se on nousemassa sieltä niin kuin sen Romulan Haaviston talon kohdassa. Se on niin kuin likempänä sitä talon tietä jo nousee vähän kun lähtee pohjasta kohden, että varmaan nousee sitä tien vartta. Se katsotaan nyt. Posse! Kyllä pääset vielä menehe. Älä haaskaa voimia. Älä haaskaa voimia. Joko kangasmallinja on passis. Joko kangasmallin ja rupee olemaan passis. Katkes kuomukin.